Marina Enrut ja Valdina lähtövuorossa seuraavina. Hän hakee nyt toisella hevosella jo paikkaa tuonne toiselle kierrokselle, jonne on menossa 8 virhepistetöntä suoritusta ja 2 nelosta tässä vaiheessa. Valdina tosiaan, kuten kenttäkuuluttaja täällä kertoi hetki sitten, palasi koti Suomeen ulkomaan reissulta ja oli heti hyvässä kunnossa voittain Korpikylän pääluokan 2 viikkoa sitten. Ja hyvältä näyttää meno nytkin, kun tässä tullaan kohti vesihautaa kolmoissarjan takana. Nyt oli ahdas paikka, mutta hyvin Marina tuon selvitti. Siinä meinasi tulla kiire saada se 5. askel mahtumaan. Ja 2 estettä jäljellä, ei virhepisteitä. Ja viimeiseltä esteltä pudotus. Ja se antaa 4 virhepistettä. Reippaan näköistä menoa kuitenkin, miten hän tuo aika sitten. Pääseekö tällä vielä 10 sakkiin vaiko eikö pääse?